Sodankylän kansainvälisiä elokuvajuhlia vietettiin tänä vuonna jo 22. kerran. Odotetuin vieras oli tällä kertaa iranilainen elokuvaohjaaja Abbas Kiarostami. 10 vuotta sitten hänen tulonsa kariutui viisumiongelman vuoksi, ja sen jälkeen vierailua on odotettu monena vuonna, mutta nyt se viimein toteutui. Sodankylässä nähtiin useita Kiarostamin elokuvia, joissa katsoja tuodaan hyvin lähelle iranilaisten arkielämää. Vaikka ympäristönä on Iran, elokuvat ovat hyvin universaaleja. Teemana saattaa olla esimerkiksi itsemurha tai aikuisten ja lasten maailmojen kohtaamattomuus. Myös kirjailijana ja valokuvaajana tunnettu Kiarostami on viime aikoina mennyt elokuvissaan minimalistisempaan suuntaan. Sodankylässä sai maailman ensi-iltansa hänen 17-minuuttinen teoksensa, jossa seurataan linnunmunien kohtaloa rantakalliolla, johon aallot lyövät. Your films have become more and more minimalist now. How can you, what is your direction? واقعا در این مورد تصمیم نگرفتم. این اتفاق یواش یواش افتاد. Mä en todellakaan tehnyt päätöstä tästä. Tämä on vähitellen tapahtunut. این توی عکاسی هم اتفاق افتاد، توی شعرام اتفاق افتاد. Tämä sama toistuu mun valokuvauksessa, mun runoissa. توی زندگی شخصیم اتفاق افتاد. Minun henkilökohtaisen elämän. غذا رو از حساب نمیخورم، مینیمالتر غذا میخورم. Mä en syö yhtä paljon kuin ennen, syön paljon minimaalisemmin. خود به خود شرایط سنی هم کمک کردن که برم به طرف کمتر. Ja itsestään tämä jatkui ja myöskin iällä on merkitystä. دوست دارم تعدادشون مینیمالتر شدن، کمتر شدن. Mun ystävienikin määrä on فکر در جهت طبیعت خودم minusta tuntuu, että mä oon kulkenut oman luonnollisen tapani mukaan. Sodankylään saapui myös sveitsiläinen ohjaaja Claude Goretta, jonka teoksista tunnetaan Suomessa ainakin Pitsin nyplääjät. Goretta kertoi Peter von Waagin vetämässä keskustelussa, miten Georges Simeonin kirjat ovat vaikuttaneet hänen elokuvataiteeseensa. Ce que je reconnais surtout, c'est l'intérêt qu'il porte à des gens simples, sans difficulté. Il raconte l'itinéraire dramatique, très souvent dramatique. Itse asiassa minua kiinnostaa Simenonissa hänen tapansa tarkastella ja hänen tapansa kiinnostua tavallisista ihmisistä, joilla on hankaluuksia elämässään. Ja hän usein esittelee erittäin dramaattisenkin polun, jota nämä ihmiset kulkevat, 1 tai 2 ihmistä kulkee. Ja hänen tarinansa usein päättyvät tämmöiseen erittäin suljettuun umpikujaan ja olemattomaan loppuun tavallaan. Ja minä kuitenkin näissä 3 Maigret-filmatisoinnissa niin olen valinnut sellaiset tarinat, jotka voivat kuitenkin avautua hieman siellä lopussa, joiden loppu ei ole niin selkeän pessimistinen. Olen myös kuvannut 2 elokuvaa näytelmien pohjalta. Ja itse asiassa omassa tuotannossani ensimmäinen maalaiselokuva, jonka kuvasin, on erittäin nihilistinen ja erittäin synkeä. Mutta sitten taas toiseksi viimeinen elokuvani, jonka olen kuvannut sodan jälkeen ilmestyneen romaanin pohjalta, ja joka kuitenkin tuotiin täysin siihen omaan aikaan, eli se täysin muokattiin uudelleen, niin siihen olen halunnut jättää loppuun avoimen kysymyksen. Elokuva loppuu, kun marokkolainen nainen etsii työtä, ja en aivan optimistiseksi tätäkään loppua halunnut saattaa, vaan lopetan elokuvan avoimeen kysymykseen, jonka mies itsellensä asettaa. Eli siinä oli mielestäni semmoinen kiintoisa kohta päättää tämä elokuva. Sodankylän tämänvuotisista ohjaajavieraista nuorin oli kirjailijanakin tunnettu virolainen Katri Köysaar. Hänen esikoiselokuvansa
Itsetuhoisen teinipojan elämää ja ongelmallista isäsuhdetta käsittelevä Magnus on ensimmäinen Cannesin elokuvajuhlien virallisiin sarjoihin päässyt virolaiselokuva. Elokuvan esittäminen on kuitenkin Virossa kielletty, koska eräs yksityishenkilö on nostanut siitä oikeusjutun väittäen, että tarinasta on tunnistettavissa todellisia henkilöitä. We are fighting, of course, and I hope that the justice will prevail and the freedom of speech and freedom of art will prevail, because I'm very sad that this has happened in Estonia. I think it's a confusion because we don't have these laws really. We don't have, it's a first case ever like that. We don't have proper intellectual copyright laws and privacy laws or whatever. Sodankylän elokuvajuhlat ovat täydellistä vastapainoa normaalille Hollywood-vetoiselle elokuvakulttuurillemme. Vaikka elokuvia katsoisi siellä täysin summittaisesti, huonoja elokuvia tuskin joutuu näkemään. Tunnelma on aivan omanlaisensa, paljon intiimimpi kuin isoilla Cannesin tai Berliinin elokuvajuhlilla. Ensi vuonna Sodankylässä on taas uudet vieraat ja uudet elokuvat, mutta jos vanhat merkit paikkansa pitävät, tunnelma ja henki on sama.